täsmisromppu oikeastaan siinä vaiheessa, kun saatiin Timolta tämmöinen kupruselaimeen toteutettu peräsmies-sarjakuvalehti. Tässä vaiheessa tosiaan ideana oli vielä ollut se, että tehtäisiin korpulla levitettävä sarjakuva, mutta tämän jälkeen me päätettiinkin lähteä tekemään CD-rommia, jossa olisi mukana myöskin pelejä. Keväällä 1997 lähdettiin sitten luonnostelemaan ja ideoimaan erilaisia pelejä. Tässä pelissä peräsmiehen oli tarkoitus hypätä rakennuksen katolle. Sitä varten hän sitten olisi nauttinut erilaisia ruokatarvikkeita, joista olisi saanut lisää ponnistusvoimaa. Vähän samaa ideaa on toisessakin pelissä, jossa taas peräsmiehen oli määrä työntää auto mäen päälle ja varoa tietenkin se, ettei se putoaisi näin vastakkaiselle laidalle. Tässä pelissä taas peräsmiehen oli tarkoitus lentää kaatopaikan yläpuolella keräten erilaisia tavaroita, hernekeittopurkeista olisi saanut lisää energiaa ja niin edelleen. Erilaisia Tetris-pelin muunnelmia kehiteltiin muutama. Muistipeli, joka sitten myöhemmin toteutukin hieman erilaisena kuin tässä. Mikäs tässä nenänkaivupeli? Sokkelo. Tässä ja tosiaan oli mukana alusta asti. Tässä oli tarkoitus, että peräsmies lähtisi yrittäisi päästä kaljakorinsa luo sokkelon toiselle puolelle. Myöhemmin se vaihdettiin sitten peräsmiehen rattaan tässä lopullisessa toteutuksessa. Kaljakori taas vaihtui makkaraksi. Olut Tetris. Timo tuntuu olevan erityisen viehtynyt tähän ideaan. Tästä on useampia erilaisia versioita. Seuraavaksi sitten meillä oli peliideoita, me todettiin, että romppu tästä tulee. Asia julkistettiin Mediakeisarin kotisivulla. Kesäkuussa kerrottiin, että CD-rommi pitäisi ilmestyä jo vuoden 1997 Turun kirjamessuille. No, sitten täytyy seuraavaksi ruveta suunnittelemaan käyttöliittymää tai sitä, miten tätä CD-rommia käytetään. Tässä nyt on Tuomolan Peten tekemä ensimmäinen versio aiheesta heinäkuun alusta 97. Tässä liikkumiseen tarkoitetut nuolet oli ajateltu olevan täällä oikeassa alareunassa ja myöhemmin siirrettiin sitten vasempaan alareunaan. Tässä käyttöliittymän suunnittelussa jonkun verran aiheutti ongelmia juuri se, että siellä oli pelejä ja sarjakuvia, jotka oli toistensa sisällä. Ja niiden käyttöliittymien yhteensovittaminen. Timo asuu ja työskentelee Tampereella. Minä taas olin tuohon aikaan parinkymmenen kilometrin päässä Kangasalla. Useasti me tehtiin niin,
Batmobile. Samalla kun mä kävin Tampereella potkimassa jalkapalloa, niin mä kävin Tivon luona hakemassa peräsmies piirroksia skannattavaksi. Sitten mä myöhemmin toimitin ne taas Timolle Korpulla. Eli osa tavarasta kulki tietysti postin kautta, mutta aika paljon toimittiin just silleen, että nähtiin ja läheteltiin korppuja toisillemme. Timo sai vasta sitten myöhemmin sähköpostiosoitteen. Varsinainen materiaalien tuottaminen tapahtuu niin, että ensin Timo piirtää kuvat paperille. Skannatut kuvat viedään piirrosohjelmaan, jossa niistä sitten kasataan nämä varsinaiset sarjakuvaruudut. Siihen lisätään väriä ja muutakin tarpeellista. Kuvan koot sovitetaan ja puhekuplat liimataan ikään kuin päälle. Tässä kuvassa on tehty myöskin malli tästä liikkumisesta. Peten kanssa oli tietenkin helpompaa. Sähköposti kulki jatkuvasti. Tässä kesäkuun heinäkuun mailissa olen vastaanottanut juuri ensimmäisen version kuppipelistä. Ja sitten siinä pitäisi olla premieri tai joku. Niin, no se on muuten totta, joo, sekin on. Ajaa, ja miten se riitä. Niin. Neuvottelussa missä muistelimessa oppilaita. Se pitäisi ilmeisesti olla aika hyvä tasoinen se videokortti. Sen mä tiedän. Mutta toisaalta tommoselle, jos on super VH, on aina sama mitä siellä. Se ei olekaan, mutta siis se on tumeita, että on TV-kuva, niin super VH on näkee. Haluat vilkata? Joo. Ei siinä se pitkä juttu, mä nyt kirjoitin vaan mitä mulla oli. Joo. Eli onko toi nyt sitten, voisiko tuota käyttää sen kässärinä sen animaation tai sen? No mikäli se nyt semmoista en minä. Joo. Semmoista tarpeita. Okei. Mä voin katsoa. Mitä? Mä tein uudestaan, tai siis nämä mä tein itse